No niin, tehdäänpä tämmönen kylmäkäynnistysvideo Fordista. Pari astetta pakkasta ja toissapäivänä ollut viimeksi ajoissa. Katsotaan kuinka tässä käy. Joo, siinähän se käy. Käy aika nätisti ja ei sieltä liioin savua pöllyttele. Että varsin terve kone on. Eihän se ihan Strömsö homma ollut sitten toi moottorin laitto, mutta loppujen lopuksi siihen se nyt sitten tuli survattua. Ja siihen pitää vielä rakennella pellit tietysti keulaa ja pitäisi löytää jostain hytti siihen. Joku tehdastekoinen, toihan on joku omatekoinen kauhistus, jota en välttämättä haluaisi laittaa paikalle enää. Ja jos jollain on ylimääräinen hytti tarjolla, niin saattaisin olla kiinnostunut.